Jo viime syksynä Euroopan parlamentti kielsi sanojen kuten kauramaito käytön kasviperäisten tuotteiden mainonnassa. Nyt käsittelyssä on muutosehdotus 171, jonka myötä kasviperäisten tuotteiden markkinoinnissa ja pakkauksissa kiellettäisiin kaikki samankaltaisuus eläinperäisiin tuotteisiin. Esimerkiksi kaurajuoman pakkaus ei saisi enää jatkossa muistuttaa maitotölkkiä. Pakkauksien etiketeissä ilmauksien, kuten ei sisällä maitoa tai maidon korvike, käyttö kiellettäisiin kokonaan. Kyllähän se tietenkin sitä omaakin niin kuin kulutuskäyttäytymistä tai oikeiden tuotteiden löytämistä saattaisi hankaloittaa, mutta ehkä eniten mä näen, että se hankaloittaa niin kuin niiden sekasyöjien löytämistä kasvisvaihtoehtojen pariin. Euroopan unioni perustelee muutosta syrjäisten karjankasvatusalueiden kykenemättömyydellä kilpailla perinteisillä tuotteillaan. Maitoteollisuuden etujärjestöt perustelevat muutosehdotusta sillä, etteivät kuluttajat erota enää eläinperäisiä tuotteita kasviperäisistä tuotteista. Tietysti kun kuluttamisen tapa muuttuu ja niin kuin tiedetään, että eläintuotteiden kulutusta pitää vähentää, niin totta kai se sit vaikeuttaa sitä kilpailuasetelmaa ja niin kuin tuo haasteita niille maitotuotteiden ja muiden eläinperäisten tuotteiden valmistajille. Varmaan niin kuin pitäisi vaan ymmärtää se, että niin kuin se ala muuttuu ja ihmiset alkaa niin kuin vaatimaan erilaisia asioita ja lisää vastuullisuutta ja ilmastonäkökulmien huomioimista. Että kasviperäisten tuotteiden kysyntä on kasvanut ihmisten korvatessa esimerkiksi liha- tai maitotuotteita kasvisvaihtoehdoilla. Kasviperäisillä tuotteilla on tutkitusti pienempi hiilijalanjälki. Tuotteiden ilmastovaikutuksien printtaamisesta pakkauksiin voisi myös tulla kiellettyä. Sekasyöt on kuitenkin se iso markkina mun mielestä, niin kuin mitä pitäisi tavoitella, että niin kuin päästään niihin ilmastotavoitteisiin. Et mitkään pelkästään vegaanit tai kasvissyöjät, niin kuin, ei se niin kuin auta että, tai riitä ilmastotavoitteiden saavuttamisessa, että se joku muutama prosentti syö 100-prosenttisesti kasviperäistä ruokaa. Edelleen niin kuin saada niitä sekasyöjiä myös muuttamaan omaa ruokavalionsa yhä enemmän kasvipohjaiseksi.